arvioi, että reitillä on kadonnut tänä vuonna yli 2000 siirtolaista. 2 ulkomaalaista avustustyöntekijää on kuollut ja 2 saanut vammoja Venäjän ohjusiskussa Itä-Ukrainan Donetskin alueella. Estonialaisen ukissa Julpa Luoma valittiin puoluesihteeriksi 2-vuotiselle kaudelle marraskuussa 2021. Sitä ennen hän oli työskennellyt muun muassa kristillisdemokraattien puheenjohtajan Sari Essayahin eduskunta-avustajana. Julpa Luoma jättää tehtävänsä loka-marraskuun vaihteessa ja puolueen valtuusto valitsee uuden puoluesihteerin marraskuun lopulla Tampereella järjestettävässä kokouksessaan. Tänään vietetään kansainvälistä itsemurhien ehkäisypäivää. Päivän tavoitteena on lisätä tietomusta itsemurhista ja vähentää itsemurhiin liittyvää leimautumista. Itsemurhan kuoli Suomessa liki 750 ihmistä vuonna 2021. 4 mukaan päivän tarkoitus